Hei, Patti Ralla, se on Stubeke tässä ihan itse. Mitä Keke tekee? No, Keke on pihalla. Oottelee tuota ystävääni käymään. Tuo mulle vähän varaosia autoon. Auton, mitä tuo. Ja vähän voisi näyttää auton, mihinkä se tuo. Ei ole GMC-hen. Ei GMC he oo kyllä, mutta toiseen kauniiseen laitteeseen. Tähän. Ternopil Teslaa tuo ja siitä umpio rikki. Tulee toinen umpio siihen ja käytetty, mikä ajaa asiansa. Niin katsotaan kohta, kun hän saapuu pihalle. Ihan juurikin nää sekunnin. No niin, nyt tulee auto tänne. Ladan Jussihan se sieltä tulee. Niin otetaan lasi pois päästä ja mennään kattoon. Hei Patti Ralla ja tervetuloa Keken Rantsille. Kiitoksia, mukava tulla taas käymään. Joo. Sä tulit tämmöttelä Samaralla. Mikäs tää on nyt tyypiltä oikein? Tää on Samara Sedani. Okei, okay, niin. Hienoja pelejä. Joo. Pelejä, mitä muuten menee ja kiva nähdä taas. Kyllä. Mikäs tässä? Lomapäivää pidin tänään ja kävin vähän terveyttä hoitamassa tuolla sote-alueen lääkäripalveluissa. Oikein. Ne. Ja meillähän on suunnitelmia kesäksi, ei kerrota vielä missä on hämäläisten ladamiitti, mutta semmoinen pidetään. Kyllä. Joo, niin kuin viime kesänäkin yhdessä suunniteltiin ja tehtiin. Sulla oli mulle jotain umpioita. Joo. Aarte. Parikin kappaletta löysi, mutta onhan nää vähän tämmösiä nuhjusia. Joo. Lasi on ehjä, mutta toi on tonne pikkusen heijastinpinta haalistunut ja näissä vähän on murtumaa tuolla. Joo, ei mitään. Isolla prikalla saa sen. Kyllä paikalle. Ne sinne saa paikalle ja ajaa asiaa ja kun putsaa. Niin. Joo, tässä on toinen. Ihan loistavia. Käy meidän projekteihin hyvin. Kyllä. Saa kepan autoa toisiin. Joo. Joo. Mulla näitä nyt riittää. Joo, tuolla. No se on hyvä. Laatu aina vähän mitä sattuu. Joo, mutta ei, mutta ne on jo hyviä, niin ne ajaa asiansa. Kyllä. Ei tarvi uutta ostoa. Totta, joo. Mutta kelpaa minulle aivan loistavasti ja minä kiitän kyllä niistä. Laitetaanko ne tuohon Teslaa vaikka? Niin. Siinä on ovet auki niin kuin yleensäkin. Niin. Pistä etupenkille, se ei taida aukea kovin hyvin se takaovi. En mä istu, kyllä mä sen verran huomaan. Huomaan. Mutta niin, saa sitten vappuksi ajoa se. Onko nyt vappuna jotain kruisinkia tässä tiedossa? No mulla ei ole mitään tietoa. Joko vappuna tällä ajaa tai sitten tuolla GMC:llä taustalla. Mä otan huika pullostani. Mitä kaikkea sä oot puuhannut vaalejen jälkeen? No, en oikeastaan paljon mitään. Joo. En ollut sen verran takki tyhjä sen projektin jälkeen, että ja sitten kun mä olin jalanvenäytin tuossa silloin viimeisillä vaaliviikoilla, niin se rupeaa nyt olemaan semmoinen, että nyt uskaltaa jo vähän niin kuin normaalisti liikkua ja joo. Muuta, niin ei tässä hirveästi ole. Onko mä katsostin, siinä oli pakoputki piti vaikka. Niin juu, siitä kattelinkin vasenpuukissa. Onko mitään kivoja tapahtumia nyt lähiaikoina? No, Classic Motor Showhan on sitten kahden viikon päästä. Niin, sen Lahdessa. Sitä voisi harkita, jos sinne menisi. Joo. Saatiin ladakerholle sinne taas osasto, että siellä mä oon koko viikon loppu. Okei, se on loistavaa. Mitäs sitten toukokuun lopullahan on ladakerhon kevätpörähdys tuolla Ikaalisissa. Joo. Kyllähän näitä tapahtumia riittää. Joo. Pitää pähkäillä, että jos sinne pääsis, niin sehän on hyvä, että mennä Kemsulla on kärry perässä vetää Tesla ja mopo siihen ja sitten
siellä pois ladan näkyvelle. Mm. Kun tähän ei oikein saa sitä sähkömopoa muuten kyytiin. Niin. Tämmöstä. Mutta me jatketaan juttelua tässä ja Lada Jussilla on kans YouTube-kanava. Mä laitan linkin tähän alle kuvaukseen, niin pääsette kattoo sitä. Niin kiitos, että katsoit tämän videon, kun Lada Jussi toi mulle vähän osia. Niin me aletaan tässä höpöttää muuta. Niin tärkeä juttu tähän loppuun. Muistakaa pitää itsestänne ja toisistanne erittäin hyvä huolta. Moikka moi!